No niin, eli nyt on kokeiltu muutama päivä tätä droneen lentämistä sillä simulaattorilla ja huomasin siinä vaiheessa, kun aloin ajamaan rataa, eli uskaltauduin kokeilemaan lentämään porttien välistä sillä ja alitse ja läpi sillä simulaattorilla, niin huomasin, että mähän törmäilin niihin poikkipienoihin ihan koko aika. Ja sitä dronea oli niin ihan tarpeettoman vaikea ohjata. Et vaikutti niin siltä, että siinä on ihan jäätävän pieni liike siinä peukalossa, mikä saa sen sitten sen droneen lentämään joko taivaalle tai sitten putoamaan maahan. Ja vielä kun tekee kaarrosta, kun se on samalla tapilla se kaartaminen tai sen niin kuin kääntäminen näin, niin se aina lähtee jo alas tai ylös se drone ja se oli niin kuin ihan törkeän vaikeaa. Ja sitten mä kokeilin myös erilaisia drone-malleja siinä ja koitin, että mitä jos siihen laittaa lisää painoa siihen droneen, niin ja sitten se kahva on taas eri kohdassa. Eli koko ajan tuntuu, että niinku, en tässä ole mitään järkeä. Tämä on aivan käsittämättömän vaikeaa ja suorastaan niinku tarpeettoman vaikeaa tämä lentäminen. Ja jos miettii, niin kuin itse on autolla ajava keski-ikäinen mies, niin se jalanliike on aika iso, mitä siinä tehdään, ja auto muutenkin käyttäytyy aivan eri tavalla kuin tämmöinen lentävä aparaatti. Niin tuntuu, että tämä nyt on aivan jäätävä vaikea harrastus. Onneksi siinä on kuitenkin ratkaisu tähän kahvaongelmaan. Eli on olemassa tämmöinen niin kuin vaikutuskäyrä, millä se pystytään se ikään kuin sen kahvan liikkeen, sen peukalon liikkeen vaikutus siihen kaasutuksen määrään niin säätämään. Ja sitten tämä säätö löytyy sekä siitä Liftoff-pelistä, eli jos on semmoinen ohjain sulla käytössä, missä ei ole sitä säätömahdollisuutta, niin sit voi säätää sen siellä pelissä. Mutta itse mä kehottaisin, että jos on toi ohjaaja, minkä mäkin hommasin sen TX16S, niin siinä on niitä käyriä, pystyy säätämään käsin. Ja se säätö tapahtuu silleen, että käytännössä siinä on 5 pistettä, jonka läpi se käyrä menee. Ja tarkoitus on siinä saada se leijutuspiste, eli sweet spotti, herkkupiste, niin siihen mäpättyä siihen käyrän kohtaan, jossa se sallii mahdollisimman ison peukalon liikkeen. Eli ettei sitten ihan pikkuliikkeellä niin sillä lapasesta se lennokki. Se selviää sitten se herkkupiste niin kuin kunkin droneen kohdalla erikseen, että sitä pitää aina kokeilla, että mitä se nyt istuu tälle koneelle ja tälle painolle, mikä siinä on kyydissä. Eli kannattaa kokeilla ja testata ja säätää. Ja sitten pieni ohjeistus siihen, että mitä se TX16S menee. Näytän sen tuosta kuvasta. Eli paina sitä MDL-nappia, joka on siellä oikealla. Ja sitten siellä on kurves, eli käyrät, välilehti. Niin tökkää sieltä käyrää ja säädä silleen, että se näyttää kivalta ruudussa. Ja tallenna se jollakin nimellä, joku tunnistettava nimi, vaikka A1. Ja sitten sen jälkeen sun pitää mennä sinne input-välilehdelle, jolloin asetat sen, että just tämä käyrä on mäpätty tai liitetty tähän liikkeeseen. Eli jos halutaan sitä kaasukahvaa ohjata sillä käyrällä, niin sitten valitset sieltä inputeista THR, niin kuin thrust, ja sitten valitset siinä käyräksi sen custom, eli CSTM, mikä on custom, ja sieltä se sun nimeämä käyrä. Tässä tapauksessa mä nimesin sen, että se on A1. Sitten tallennus ja kokeilu, ja sitten jos se leijutus onnistuu kivasti sillä, niin fine. Jos se on vähän off, niin ei kun takaisin editoimaan sitä käyrää ja uudestaan kokeilee. Ja näin sitten kun käyrät on kohdillaan, niin se lentäminen voi olla tämmöistä. Pääsee porteista läpi ja yhtäkkiä on semmoinen flow-tila päällä ja homma on aika paljon kivampaa. Tsemppiä!